Joo, tässä on meidän Lager Pilssi, meidän saksalainen kaksikko käytännössä. Et hellestyylinen ja pilstyylinen. Toinen saa makuunsa enemmän maltaasta, toinen kumalasta. Kummatkin tosi helppoja. Sitten on yleispätevä IPA, tarpeeksi hedelmää ja tarpeeksi katkeraa. Semmoinen, mikä vaan toimii vaikka Bursan kanssa. Meidän Weizen vanhin resepti, 5.0, kliininen etelä-saksalainen vehnä ollut. Vähän kevyempi kuin tyypillisesti vehnät, että menee hyvin tuohon meidän terassille. Sitten on Meridian kesä-IPA, tai Paleale. Vähän paljon hedelmäisempi kuin IPA ja sit puuttuu pikkasen katkeraa, mutta se on ollut tämän paikan yksi kovimpia hittejä. Itse tykkään tosi paljon tehdä ja juoda. Sitten on Supernova, vuosittain vaihtuva tupla-IPA, 7.8. Edellinen Supernova oli paljon hedelmäisempi, niin, ja siitä kuulin huuteluun, niin tein huomattavasti katkeraa tämän vuoden satsista. Katsotaan mitä ensi vuonna. Sitten on tämän vuoden hitti Stadion Paleale. En ole tänä vuonna tehnyt mitään niin paljon kuin tätä. Toimii. Se on suunniteltu sellaiseksi, että siinä on semmoinen suomalaisen kaljanjuojan vaatima katkero purasu, mutta sitten on sellainen tosi easy Palealen hedelmäisyys kreitti edellä. Ja sitten meidän kruunujalokivi Sofia. Tyylipuhdas Imperial Stoutti. Ylivoimaisesti vaikein tietenkin tehdä. Tätä on joskus oltu tekemässä täällä 22 tuntia, mutta onneksi se nykyään menee 8 tuntia.